Mä oon Mirjami Lehikoinen ja mä tutkin ammatillisessa toisen asteen koulutuksessa paljon keskustelua herättänyttä HOKSia. HOKS on henkilökohtainen osaamisen kehittämisen suunnitelma ja se tehdään jokaiselle opiskelijalle henkilökohtaisesti opintojen alussa ja sitten sitä päivitetään opintojen edistyessä. Mä halusin selvittää opettajien ja koulutuksen järjestäjien näkemyksiä HOKSista sekä HOKSia ohjaavaa lainsäädäntöä. Tein laadullisen tutkimuksen, jossa haastattelin 19 opetusalan ammattilaista sekä tarkastelin oppilaitosten HOKS-lomakkeita. HOKSia säädellään todella paljon erilaisilla laeilla ja asetuksilla. Oppilaitoksissa HOKS koettiin ehdottoman tärkeäksi ohjaamisen tueksi. Tällä hetkellä siihen liittyy kuitenkin aivan liikaa kirjaamista, mikä tekee prosessista raskaan ja voi häiritä sitä ohjaamista. Miksi sitä kirjaamista on niin paljon? No ensinnäkin HOKS tehdään henkilökohtaisesti jokaiselle opiskelijalle. Lisäksi sen avulla hoidetaan useita muita tehtäviä, kuten kerätään tietoa oppilaitoksen rahoitusta varten tai oppivelvollisuuden seurantaa varten. Näiden uusien kirjattavien tietojen määrä on lisääntynyt vuosien aikana. Opiskelijasta voidaan kerätä jopa satoja tietoja HOKSiin. Lisäksi nämä järjestelmät on aika raskaat ja tiedonsiirto opetushallituksen ylläpitämiin eHOKS- ja KOSKI-palveluihin ei ole ihan täysin sujuvaa. Tutkimuksen tuloksena mä esitän, että HOKSia pitää yksinkertaistaa. Lisäksi tiedonsiirto muihin järjestelmiin pitää saada sujuvammaksi. Oppilaitosten pitää taata riittävät resurssit HOKS-työlle. Mä väitän, että kun HOKS-prosessia yksinkertaista, saadaan aikaa lisää opetukselle ja tuelle. Lue lisää mun työstä.